Mä näin itteni, että on liian laiha, se, että mulla on ruma nenä, pattipolvet. Ja silleen, että voi olla jotain juttuja, mitkä on ihan jees, mutta ei kuitenkaan oikeasti sitten ole niin kuin loppujen lopuksi niin kuin tarpeeksi kaunis. Ja se niin kuin johti siihen, että sekoitti jossain vaiheessa niin kuin on sen, että kauneus on niin kuin sama asia kuin se, että sä oot niin kuin haluttava. Ja eihän se ole kuitenkaan sama asia, mutta niin kuin jotenkin se, että koska sä et kuullut sitä palautetta muualta, niin sitten kuitenkin, että kun sä sait pojilta huomiota ja muuta, niin se oli niin kuin tavallaan sit viesti, että no okei, mä oon kaunis. Ja tavallaan, ja se niin kuin johti siihen, tai osittain johti siihen, ei se nyt ehkä niin mustavalkoista on, mutta kuitenkin siihen, että sitten tosi aikaisin niin kuin aloitti kaikkia niin kuin sänkyjuttuja poikien kanssa ja niin kuin irtosuhteita ja semmoisia juttuja, mitkä että se niin kuin haki sieltä sitä viestiä, että hei, että mä oon kaunis ja niin kuin arvokas. Moi, mä oon Karita Liukkonen. Tässä ohjelmassa me puhutaan kauneudesta ja siitä, miten vaikeaa se voi olla joskus tuntea olevansa kaunis, mikä on median vaikutus siihen ja toisaalta, miten me itse voidaan siihen asiaan vaikuttaa. Mun mielestä niin kuin median antama kuva on silleen loppujen lopuksi aika niin kuin yksinkertainen tai semmoinen niin kuin yksi totuus tai silleen, että vaikka tietty variaatio on, niin kuin, että mitä ehkä niin kuin ajatellaan, että voi olla kaunis, mutta kyllä se vaikuttaa silleen, että sitä ajattelee, että pitää olla niin kuin niiden niin kuin standardien ja niin kuin sen median antaman niin kuin kuvan mukainen, että sä oot niin kuin kaunis. Joo, ja siis ainakin, että huomaa, niin kuin, että jos jostain Instagramista seuraa vaikka jotain tämmöisiä feimejä, niin sitten että siis sun niin just kokonaan käsitys niin menee ihan epärealistiseksi. Se vertailee helposti itteensä. Ja sitten on vaikea kanssa ehkä olla kiitollinen kanssa, niin kuin, koska sä koko ajan vertailet. Ja niin se niin luo paineita ihmisille ja varsinkin nuorille, koska ne on ne ainoat esikuvat, mitä sä näet. Ja sitten sä yrität niin kuin samalla miettiä, että kuka sä haluat olla ja minkä näköinen sä haluat olla ja mikä on sun mielestä kaunista. Niin sä väistämättä niin kuin luot ne omat kriteerit siihen, mitä sä näet ympäriltä. Et se on myös niin kuin haastavaa ymmärtää se, että niin kuin on erilaista kauneutta. Niin, ja jotenkin ehkä se, että niin kuin hyväksyykö mä itteni just sellaisena kuin mä oon. Tai silleen jotenkin, että sitten on aina joku kuitenkin, että ehkä jostain jutusta voi itsessään tykätä, mutta sitten on taas joku, mitä häpeää tai niin kuin joku, mistä ei tykkää. Tai silleen, vaan se, että löytäisi niin kuin oikeasti, että hei, mä oon just hyvä sellaisena kuin mä oon, mutta se on niin kuin vaikeammin tai helpommin sanottu kuin sitten oikeasti niin kuin tehty. Niinpä. Jossain vaiheessa tuli itselle semmoinen, että mä en voi olla onnellinen, jos mä en ole laihempi. Tai jos mulla on yhtään ylimääräisiä kiloja, niin mä en voi olla onnellinen. Tai silleen, että kuinka sairas ajatus se, että mitä vitsi, että ketä se haittaa, jos mulla on muutama ylimääräinen kilo. Eikö mä oikeasti, eikö mä ansaitse jotenkin semmoinen olodiko, että mä en ansaitse onnellisuutta ja että mä en saa iloita yhtään ennen kuin mä oon jossakin tuolla tai silleen. Että. Toi on aika surullista jotenkin, että just mitä itsellä ja tosi monilla, ketä mä tiedän, niin toi ensimmäinen ajatus, että mä en voi olla onnellinen, jos mä en ole sitä. Että oikeasti jos me päästäisiin niinku käsiksi siihen, että mikä oikeasti on se pala meidän sydämessä, mikä tekee meidät epäonnettomaksi. Että onko se oikeasti ne liikakilot vai onko se oikeasti joku muu asia, mikä on jäänyt puuttuu meidän elämästä, joku arvostus tai joku sana joltain niinku kauneudesta. Että se ei ole kuitenkaan, sitten voi olla, että sit ihmiset niinku laihduttaa ja sitten ne on taas samassa tilanteessa, että kuitenkaan se ei ollut ratkaisu siihen. Niinpä. Et jotenkin, että löytäisi sen, että mikä on itsellä se ongelma, että miksi ajattelee itsestään, että ei ole kaunis tai ei kelpaa niinku semmoisena niinku kuin on. Koska jokaisen meidän vartalo niinku ihan varmasti on niinku tosi niinku omalla tavallaan kaunis. Todellakin. Ja sen just itse huomasi, että kun pudotti painoa jonkun verran, että niinku ajattelee, että tossa on toi mun vartalo-ongelmakohta, kun toi selviää, kun mä oon vähän laihempi tai jotain, niin sit mä oon just niinku onnellinen. Mut sit tavallaan kun painoa putoo ja sit se niinku, tavallaan sä oot siinä, mistä sä ajattelet, kun mä oon tuolla tai ton painoinen, niin sit mä oon onnellinen. Mutta sitten kun sä oot tavallaan siinä, niin sit ei sekään riitä. Ja kuitenkin jos sä tavallaan arvostelet aina jotakin osaa, tai silleen, että jotenkin pitää ensin löytää se, että hei, mä oon kaunis tosta. Tai silleen, että huolimatta minkä painoinen, tai onko se lihaksikas tai ei, tai onko mulla sixpack tai ei, niin mä voin silti hyväksyä vaikka mun vatsan tai jotain. Koska sit kuitenkaan se ei niinku,
ainakaan itse on silleen huomannut, että ei sitten paranna sitä oloa jotenkin itsestänsä, että nyt mä oon jotenkin tosi tyytyväinen itseeni, niin kuin jos mä en silloinkaan jotenkin ollut. Kyllä se tulee kuitenkin jollain tavalla niin kuin siitä sisältä käsin tai silleen, että niin kuin, ensinnäkin ehkä se on ollut itsellä, että on tiedostanut sen edes, että tulee tavallaan niitä epärealistisia odotuksia ja on niin kuin, niitä vaatimuksia, mitkä niin kuin, mitä ottaa. Ehkä, niin kuin, ei välttämättä ole aina aikaisemmin niin kuin edes tiedostanut niitä, että sitten niin kuin, tulee tietoiseksi siitä. Ja sitten jollain tavalla on niin kuin itselleen armollisempi niin kuin, ja päättää vaan silleen, että hei, mä oon kaunis just sellaisena kuin mä oon. Mä oon niin kuin hyväksytty, mä oon rakastettu tällaisena kuin mä oon. Että ei mun tarvii olla jotain muuta niin kuin, muunlaista tai silleen. Niinpä. Ja toi paljastaa hyvin sen, että jos on vaikka tällainen, niin kuin itsellä oli tämä ajatus, että mä voin olla onnellinen, jos mulla on liikakilo, niin en mä tavallaan ikipäivän sanoisi kenellekään semmoista. Tai se ei mulla tulisi niin mun pienen mielenkiin sanoa yhdellekään ihmiselle, että sä et voi olla onnellinen, koska tiedätkö, sun pitää painaa vähemmän. Tai silleen toiselle. Niin, jotenkin sun. Mutta jotenkin sit me itselle voidaan olla kauhean niin kuin kriittisiä. Mutta toisaalta se on myös jännä, että jos me itsemme niin kuin jotenkin tuomitaan ja pidetään, niin kyllä me eletään kuitenkin semmoisen arvostelun ilmapiirissä koko ajan, koska kyllä me koko aika mittaillaan toisiamme sit muihin tai silleen, että kun mulla oli joskus vaikka niinku tällainen mun käsivarsien kanssa semmoinen niinku ongelma tai silleen, että kun oli joskus kuullut jotain kritiikkiä siitä, niin kyllä mä sitten tavallaan, että kun se kuitenkin painoi mua jollain tavalla ja mä kuitenkin jännästi tuomitsin itseni mun käsivarsista, niin kyllä mä tavallaan sitten aina niinku en silleen tarkoituksella tsekannut muiden käsivarsia, mutta tiedätkö, että kyllä se niinku mun niinku silmään paistui, jos jollain oli tosi treenatut käsivarret tai jollain oli isommat. Tai silleen, ja sitten mä koko ajan niinku vähän, että nyt mä voin tuntea oloni vähän paremmaksi kuin tiedätkö. Tai nyt, voi vitsi, olispa mulla tommoiset käsivarret. Mä olisin varmaan onnellinen, jos mulla olisi tollaiset käsivarret. Miten hullu ajatus se niinku on. Että olisiks mä oikeasti sit onnellinen tai silleen, että... Ja onko se elämä siitä niinku oikeasti ja se onnellisuus kiinni, että mulla on niinku... Niinpä. Täydelliset käsivarret tai se on six-pack tai joku, siis se on jotenkin aika niinku... Just tämähän tulee sitten se, että oikeasti, että mikä se syvin tarve on niinku naisella, niin se on se, että oikeasti tulee arvostetuksi ja rakastetuksi ja jotenkin kunnioitetuksi. Jollain tavalla se on ehkä niinku meidän yhteiskuntakin sairastunut jotenkin siitä, kun ei se ole kuitenkaan niinku se, että onko se naiseus pelkästään sit, tai jotenkin se on niin, tavallaan niinku, joku vaan se kuori tai joku se, koska se, mä uskon jotenkin, tai itse mitä pitää kauniina ihmisinä, niin se, että siinä on niinku muutakin kuin se vaan, että sä näytät kuvassa hyvältä, vaan se jotenkin koko se persoona ja se sielu ja se, miten se niinku on, tai silleen ja kaikki. Vaikuttaa. Sitten tuntuu, että se jotenkin ällöökin välillä, että se on niin jotenkin vaan semmoista pinnallista, että pelkästään vaan se, miltä sä näytät, niin sillä arvotellaan niinku naiset tai silleen, ja ei se kuitenkaan ole silleen. Että... Todellakin. Ja se niinku usein tulee myös ihan identiteetiksi, että siitä tulee niinku sun, että joo, jos sulla on pienet tissit, niin sit sä oot niinku, se on sun identiteetti, jos elää loppuelämä sen kanssa. Et se on niinku, tai sitten teet asialle. Joo, tai sitten ratkaisu ei ole se, että sä rupeat arvostaa itseäsi, vaan ratkaisu on se, että sä muutat itseäsi. Ja sä niinku lähdet muokkaamaan sitä, kuka sä oikeasti oot. Ja siinä varmaan jotenkin missaakin sitten elämästä jotakin, jos vaan keskittyy pelkästään siihen ulkonäköön, niin silloin just ne muut asiat, niin kuin kaikki ne mitä on niin kuin jokaisessa sisällä, kaikki erilaisia lahjoja ja tavallaan niin kuin potentiaaleja ja se erilainen persoona, niin jos ei tavallaan anna, tai jotenkin jos vaan keskittyy siihen, niin kuin, miltä mä näytän ja miltä mä näytän, niin se ei välttämättä ikinä pääse ulos sitten se kaikki muu tai silleen. Että kyllä mä uskon, että jokaisella on se tarve, että niin kuin just tulla arvostetuksi jostain muustakin kovaa niin siitä ulkokuoresta. Että se on aika pinnalliseksi just siitä. Ja on paljon muita niin kuin, asioita, mistä kanssa, niin kuin, että on hyvä ehkä rakentaa silleen, niin kuin, ottaa... Nimenomaan rakentaa sitä omaa identiteettiä, että se ei ole se niin kuin ulkonäkö, jos sun koko identiteetti, vaan sun identiteetti koostuu niin kuin, kaikesta, mitä sä oot. Että se on niin kuin, vaan yksi osa sitä, että mikä se sun ensivaikutelma on tälle maailmalle. Ja niin se on sun ulkonäkö. Mutta se on vaan se ensivaikutelma. Että sitten niin kuin, mitä muuta susta löytyy, niin sen pitäisi niin kuin, olla se koko identiteetti. Kaikki sun luonne, ajatukset, lahjat. Ja ne tulee kuitenkin läpi kanssa, kun sä oot ihmisten kanssa tekemisissä tai sillä, että... Niinpä. Niin. Et se on vaan oikeasti se ensimmäinen, mitä sus näkee. Niin kun mä näen sitä ensimmäistä kertaa, niin mä voin tehdä jonkun skannauksen, mutta en mä sillä skannauksella niinku sen enempää. Et sit se on tosi surullista, jos me niinku ruvetaan rakentamaan meidän elämä vaan siihen, että kun joku ihminen näkee meidät ensimmäistä kertaa, että me saadaan se paras mahdollinen niinku,
ensikuva ja semmoinen jotenkin ensisilmäyksellä olin todella mahtava ulkoisesti. Et mihin se johtaa? Jokaisen tytön sisällä on kysymys, että onko mä kaunis, onko mä ihana, ja tätä vastausta me haetaan vielä aikuisenakin. Me odotetaan niin kipeästi, että joku kertoisi meille, että me ollaan kauniita. Ja kuitenkin jokainen on kaunis syntymästään saakka. Jokainen on tosi ihana ja tosi kaunis. Eikä se tarkoita pelkästään sitä, miltä sä näytät, vaan se, kuka sä oikeasti oot. Sun sydäntä, sun luonnetta, sun intohimoja, sun unelmia, sun ajatuksia ja sun huumorin tajua. Ja jos sä näkisit sen potentiaalin, mikä sun sisällä on, niin sä et edes haluisi olla kukaan muu. Sä oot just täydellinen sitä tarkoitusta varten, joka sun elämää varten on. Joten älä vertaile ittees muihin, äläkä yritä olla niin kuin joku toinen, koska kaikista onnellisin sä oot silloin, kun sä oot just se, kuka sä oot. Kaunis, ihana sinä. Se prosessi on lähtenyt siitä, että on niin kuin päättänyt uskoa sen, että mä oon kaunis just sellaisena kuin mä olen. Että mun ei tarvitse olla jotain muuta kuin mitä mä oon. Ja edelleen tänä päivänä voi, niin mä tykkään pukeutua ja miettiä mitä laittaa päälle ja just on ihana kun laitetaan hiuksia ja niin kuin meikataan mutta sitten, ja näyttää niin kuin omasta mielestään kauniilta, että hei nyt tuntuu ihanalta. Niin se, että sitä ei tee niin kuin sen takia, että sit hakisi jotenkin niin kuin miehiltä sitä, että kertokaa, että mä oon kaunis. Vaan se on jotenkin niin kuin eri tavalla tulee siitä, että mä tiedän, että mä oon kaunis ja mun ei tarvii hakea siihen niin kuin keltään ulkopuolelta sitä ja mä saan antaa niin kuin itteni loistaa sellaisena kuin mä oon ja pukeutua semmoisiin vaatteisiin, mistä mä tykkään, että ei mun tarvii olla huomaamaton ja niin kuin jotenkin niin kuin omasta mielestäni tylsästi pukeutua. Mä oon äiti ja mä oon niinku synnyttänyt 2 lasta ja mä voin niinku rakastaa itteeni just sen näköisenä kun mä oon. Mulla on vähän vatsamakkaroita, mutta hei mä oon kaunis ja mä oon arvokas ja mä rakastan itteeni just sellaisena kuin mä oon. Me haluttaisiin tuottaa lisää näitä ohjelmia, että mahdollisimman moni tyttö ja nainen saisi kuulla, kuinka kauniita ja arvokkaita ne on. Jos sä haluat olla viemässä tätä sanomaa eteenpäin, sä voit soittaa ruudussa näkyvään tukinumeroon tai laittaa sun lahja suoraan meidän yhdistyksen tilille. Kiitos kun oot mukana.